Alkaa lomaa sulla. No, katsotaan. Nyt ainakin runkosarja loppuu, että katsotaan sitten miten käy kisojen suhteen. Musta teillä on vielä joukkueen kanssa jotakin yhteisiä juttuja tässä. Varmaan joku villallinen pidetään vielä. Sitten on noi palaverit tossa ja mediat maanantaina. Se on vähän ristiriitainen tunne sulla, kun ennätyksiä tehdään pisteissä ja kuitenkaan, että me loppuotteluun sitten. No ei, totta kai. Kyllähän tässä pelataan sitä varten, että pääsisi pudotuspeleihin ja siellä sitten taistelee voitosta, mutta nyt taas kävi näin ja se oli jo tiedossa viikko pari sitten, että kyllä sen pystyy jo kerkeä sulattaa. Joo. Sulla on kesämökki Suomessa, näyttivät tuolla jossakin Panthereiden filmijutuissa, niin joko se on mielessä? Mä en mä. Pelin loppu tuossa 3 minuuttia sitten, en mä oon vielä kerennyt ajattelemaan mitään. Niin. Katsotaan, kun pääsee täältä pois. Joo. No päästetään sut suihkuun, hyvin ansaittuun suihkuun. Ja joo. Nähdään ensi kaudella sitten. Hyvä, kiitos. Joo, kiitos sulle. Nyt se lähti. Pyöriikö se täällä? Se pyörii. Mites tuota, kun teillä on nyt alkaa tää joukkue, niin kun tämmönen loppujutu, mitäs tää nää loppujutut, siinä on komeron putsausta ja luistimen, kaikki huoltohommat tehdään. Mikä teillä on vielä viimeiset asiat tässä joukkueen niin kun loppukaneetti tälle kaudelle? No, tänään ei varmaan oikeastaan mitään, että lähdetään kuka mihinkin sitten. En ole varmaan huomenna. Ne, ketkä pelaa golfia ja haluaa vähän betsaa, niin ne lähtee sit kiertää vähän rataa. Ja sit maanantai meillä on coachikaa palaverit ja sit varmaan samalla se, että katsotaan, että onko tää loukkaantumisia. Että on niin leikkaustarve tai jotain kuntouttamisjuttuja. Varmaan sit kamat. Se kun lounas tai dineri tai muuta tulossa. Joo, sit mä luulen, että sit on niinku kamat vaan, kamat tikkaa täältä. Ja sitten meillä on joku jengi juttu silloin, en tiedä mennäänkö Miamiin vai mikä niillä on suunnitelma. Joo. Sellainen, vielä kerran kokoonnut ja sit alkaa loma, tai no majaloma, aika lailla treeni on, mutta joo. Siis pääsee vähän kuitenkin ottaa lumista. Joo. Millä sä lähdet Suomeen? Joo, itse asiassa en ole ihan vielä päättänyt, en mä Floridassa tuu ihan hirveän pitkään nyt viettää aikaa, mulla on vielä noita kamoja tuolla, missä farmienkin pelas ja niin poispäin, pitää käydä vähän ihan käytännön asioita, niin hoitaa pois alta niin kuin kaikki viitit ja vähän huonekalus, päästä eroon, kirjoittaa vuokrasopimus tai purkan vuokrasopimus ja näin poispäin. No, ehkä pari viikko puolitoista. Mites sä Suomessa, mihinkäs päin sä menet siellä? Mä menen varmaan ihan himaan alkuun. Missä Porissa vai missä se on? Ei, Helsinki. Helsingissä. Joo, se on Lammikko on Porissa. Joo. Ai joo, niin olikin Lammikko oli Porissa. Joo. Kyllä. Sä oot Helsingin miehiä. No, hyvää kesää sulle kuulee ja toivottavasti ensi vuonna nähdään täällä uudestaan ja uudet kujet. Joo. Puntit kesällä käsissä ja rääkki päällä. Oho, se kuulostaa aika mainio. Tää on suunnitelma. No niin. Kiitti sulle. Thanks.